Merry Christmas! Joo, täällä ollaan taas joulukalenteria tuottamassa. Kyllä, luukku numero 8 on tänään käsillä. Kuinka te voitte siellä ruudun takana tänään? Täällä voidaan oikein hyvin hyvää huomenta ja hyvää iltapäivää ja iltaa semmoista, koska ikinä katsottekin näitä sitten. Hei, tänään on vähän ei niin mainstreamia filmiä luvassa, koska tänään me suuntaamme katsen tonne Aasiaan suuntaan ja erityisesti Indonesiaan päin. Nimittäin tänään, tänään on tämmönen leffa kuin The Final Score. Tässä näyttelee Chris Mitchum, Ida Aisha, Mike Abbott. Ja tämän elokuvan on ohjannut semmonen kaveri kuin Ari Zal. Ja siis Ari Zal on siis varmasti tämmönen niin kuin erittäin tuntematon, siis legendaarinen action-elokuvien ohjaaja Aasiasta oikeasti. Tämä mies on tehnyt monta leffaa, ja tämä Final Score on kyllä ehkä huikeimpia. Mä väittäisin, että tämä on niinku Indonesian John Woo, tämä tämmöinen Ari Zal. Ja hei, tätä elokuvaa varten, tämä on niin suuri elokuva, että mun oli pakko avukseni ottaa tänne eräs toinen kommentaattori. Hän on Ari Zal, Suomen Ari Zal. Tulepas tänne, Ari Zal, Ari siitä. Terve. No niin, morjes, tuus vähän lähemmäs. Hei, Ari Zal, sä katselit Final Scoren tässä vähän aikaa sitten, eikö totta? Voi veljet, kyllä. Ari Zal leffoja nyt lyhyen ajan sieltä tullut kauttua nyt justiinsa muutama kappale. Ja ai hitto, kun tämän jätkän niin tyyliin niin rakastui ihan, niin kuin, että piti niin mahtavan mielipuolista meininkiä. Chris Mitchumhan on useammassa Ari Zal leffassa ja niillä selkeästi yhteistyö toimii ihan törkeen hyvin. Ja, tässä niin kuin, että on yksinkertainen idea kautta tarina ja siitä on revitty kaikki irti, niin se on niin kuin, mistä minä itse tykkäsin tosi paljon. Eli tässä Chris Mitchum näyttelee perheen isää, joka menee ostamaan pojalle jo lahjaa synttäreinä ja sillä välin se joukko pahiksia tulee ja tappaa koko sen perheen. Ja, siis se on uskomattoman väkivaltainen kohtaus siinä heti alussa kyllä. Joo, siis kun on Vietnam veteraani, joka menettää perheensä ja lähtee kostoretkelle, hyvin simppeli idea. Mutta jumaliste, kun tämä on sitten täyttä tykitystä niin kuin alusta loppuun ja sitten mä taisin nyt niin kuin rakastua tämmöisen niin kuin prätkä-actioniin. Tämä on niin kuin nämä indonesialaiset stunttijätkät, niin ne on ihan saatana hulluja. Joo, ei ne välitä elämästä eikä kuolemasta. Joo, se on, että kunhan tulee hyvä leffa. Niin. Ne ei välitä itsestä, niin kuin omasta eikä toisten elämästä eikä kuolemasta. Ei, siis tämä on... Vaikka tässä on leikkaus ajoittain tökerö, mutta nämä stuntit, niin kyllä siellä oli vaan kourallinen niitä kohteen, kun on vaan niin kuin, samaan aikaan, vittu miten siistiä, mutta samaan aikaan, vittu miten vaarallista. Niin. Ja siis niin kuin, oikeastaan niin kuin tuossa elokuvassa, niin siis periaatteessa tämä juoni on vaan niin kuin se, että Chris Mitchum on kostoretkellä ja sitten se menee eri paikkaan ja ihmiset yrittää tappaa sitä. Ja väliin leikataan sitten tätä pahista. Sehän on toinen hauska juttu. Se on se Mike Abbott. Niin siis se ei tee mitään muuta kuin huutaa alamaisena. Joka kohtauksessa se ampuu aina jonkun niistä, tiedätkö? Että siis tyypilliseen niin kuin pahistyyliin. Joo, ja Abbotthan oli myös pahiksena tässä Ari Zalin, mikä Little Hunter. Joo, Hunterissa ja on mahtava pahiksen näyttelijä. Se on niinku just semmoinen, kun minä tykkään olla paha. Kyllä. Joo. Se yksi kohtaus, mikä tuli mieleen tosta, niin oli se, kun toi menee, Chris Mitchum menee soittamaan. Siinä on itse monta kohtausta, missä menee soittaa jollakin. Ja aina kun Chris Mitchum tarttuu puhelimeen, niin silloin on parasta olla muualla. Nimittäin silloin alkaa meinaan ampuminen ja silloin alkaa ihmisiä tippua. Mutta paras esimerkki tässä on mun mielestä se, kun se Chris Mitchum menee sen jokin hotelliin ja se kysyy sieltä niin kuin baarimikolta, hei, saisinko soittaa? Sitten se, joo, tossa. Sitten se ottaa puhelimeen ja sitten se äijä, joku äijä on siellä baaritys, kun ei, vittu, tossa. Mä otan aseen, se alkaa ampua sitä ja sitten Chris Mitchum, mitä vittu, se ampuu taakse. Ja mä oon ihan varma, että Chris Mitchum ampuu ne pari naista siellä taustalla. Ne kuolee. Eli siis, ei Indonesia, ei sinä välitä tommosesta pienestä yksityiskohdasta. Kohtauksesta, että niin kuin, joo, sankari taisi ampua just niin kuin vähän collateral damagea. Niin. Mutta niin kuin, hei, come on, siis sijaan Aasiassa on henki halpaa kyllä. Joo, siis
Se on just näkee, että miten pienellä budjetilla on tehnyt, mutta se myöskin sen innon ja energian aistii tästä näin. Se on just, että okei, meillä on tämmöisiä simppeleitä, niin kuin sitä simppeliä tarinaa, että kuinka paljon me pystytään änkeä tähän shittiin, ja se on ihan mahtavaa. Ja sitten, ja siis mä väittäisin, että se lopputaistelu nimenomaan, kun sä sanot, että se ajaa prätkällä siellä ympäri se semmoista niin kuin kartano, iso kartano. Se ajaa sitä niin kuin ovesta sisään, portaita ylös, sitä ammutaan koko ajan, ikkunasta ulos taas. Joo, ja helikopterin läpi. Niin, voi... siis mä väittäisin, että siis tää on, mä en yhtään osaa sanota, minkälainen budjetti tässä on, mutta väittäisin, että tää on niin kuin aivan mätsää kyllä niin kuin Hongkongin parhaimmille toimintakohtauksille. Kyllä niin kuin... Ja siis se on... Just tämä loppumättö niin on varmaan nyt nousi niin yhdeksi lemppareista ikinä. Vaikka siellä niin kuin näkee semmoiset, että okei, tuo talo on rakennettu räjähtävistä varten, mutta samalla sitten aistit, ui, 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 ne voi laittaa kaiken paskaksi, että tästä tulee niin kuin sitten hyvää mässäillä. Vittu, mä menin mukaan, mä painoin. No ei, hei, leikataan pois, mä leikkaan tämän pois tosta, niin jatketaan tästä. Okei, okay. Joo. Joo, odota tota noin, niin... Mä pistän tollia pois. No niin, jatketaan sitten. Joo, sitten tää loppumättö tässä on niinku ihan... Tää on noussut yhdeksi lempareiksi niinku lyhyessä ajassa. Koska just se, että kun näkee sen rakennuksen, okei, tuo tulee räjähtämään. Mutta samalla, että tää voidaan laittaa paskaksi. Että mitä kaikkea täällä tulee tapahtumalla sen Chris Mitchun prätkän kanssa ja se tulee helikopteri. Että kuten sanoit, se menee just sitä, prätkällä menee portaat ylös. Sitä tulee ambuskella, tuo helikopteri tulee. Pistääkö se prätkä niinku siihen helikopteri? Ei. Se ajaa sen helikopterin läpi ja sitten pilotin munille pistää käsikranaatin ja sitten lähtee alas, se räjähtää. Se sinkoaa siihen rakennukseen ja se räjähtää. Joo, ihan mahtava. Ja sitten kun siellä elokuvassa niin ajoittaa just tämmöiset, että okei, tuolla on joku rakennus tai talo, ja näkee, että on tarpeeksi kökkö, että nyt muuten kohta alkaa tapahtua. Ja sitten niin kuin innostuu kuin pikku poika just, että jes, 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 jes. Joo, siis niin kuin aivan sikamahtavaa actionia kyllä. On. Ja siis Aritzal on tehnyt muita filmejä, se Lethal Hunter, sitten oli Stabilizer, ja sitten oli, sano, mikä se oli se yksi, Lethal, vittu, mä en muista sitä, siis se oli... Ja kun mä olen Hunter ja Stabilizer, ne on luvunut kalottua lyhyen ajan siellä. Ja, Hunter on varmaan ehkä se lemppari ihan sen takia, koska pahikset, koska ne on niin uskomattomia hemmoja, että vittu mä tykkään olla paha karakteri. Ja Stabilizer on sitten ehkä se, se on ehkä räväkkäin, mutta sitä ei ehkä pysty kaikille niin suosittelemaan, koska siinä on tämmöinen Cannibal Holocaust-tyylinen eläinväkivalta. Niin se on varmasti monelle semmoinen, että kun tulee ensimmäinen eläinväkivalta kohtana, että joo, mä en katso tätä pidemmälle. Mutta jos ei niitä lasketa, niin se on muuten ihan niin kuin helvetin hyvää elokuvaa. Että... Mut siis mä ehkä sanoisin, että tämä on mun suosikki, tämä Final Score. Ne on hyvin samoilla pisteillä, että se on niin kuin tämmöistä 4,5 tähteä niin kuin nämä kaikki. Mutta just toi loppumättö on niin kuin ehdottomasti näistä kaikista paras. Että... Eli siis niin kuin kyllä tota noin niin, Final Score, niin kyllä mä antaisin 4 tähteä helposti. Ja hei, mulla on tässä tämmöinen siis kummallinen julkaisija, OMG Entertainment. Ja tässä on, tämä on muistaakseni Hollannista mä tilasin, ja tämä on jumalauta Limited Edition 20, numero 25/100 julkaisu tästä. Että... Tuo on mahtava toi DVD-kansi, kun tuo on vähän tämmöisen kirjan. Joo, siis tämä on tämmöinen book cover, mikä sanoo, että Saksassa käytetään tätä usein. Ja, mutta tämä on kyllä ihan englanniksi tämä kannat. Joo, niin sillä lailla käsitellään harvinaisia filmejä. Sitten tässä on muuten hauska audio commentary by William Smith and Rick Beach from the movie podcast Gentleman's Guide to the Midnight Cinema. Niillä on mielenkiintoisia pointteja, eli oikeastaan kaikki, mitä mä tiedän Aritzalista, on tästä kommenttiraidasta. Okei. Okay. Koska siis Aritzalista on vitun vähän tietoa. Internetissä kyllä, että niin kuin... Joo, harmi, että siitä ei kerennyt tulla hänen elinaikana. Eikö, onko vielä elossa? Ei ole, Aritzal on kuollut. Kuollut vissiin 2012 tai jotain semmoista. Joo, että niin. Toivottavasti hänestä olisi haastatteluita ja tuollaisesti joku kasaisi joku dokumentin, koska niin. Tässä on semmoinen unohdettu helmi tämä jätkä. Se valitettavasti vähän on näitä, justiin nämä indonesialaiset jutut, nämä vaipuu unholaan oikeasti, että niin kuin näille ei ole tarpeeksi katsojakuntaa, ja esimerkiksi just sen takia mä halusin tässä niin kuin joulukalenterissa puhua myös Aritzalista, koska niin kuin siitä ei liikaa voi puhua, se on aivan sikana, sikavarma kyllä, sikavarma juttu tämä. Mutta Aritzal-leffat kun katsoo, niin siinä näkee heti niin kuin se, että okei, jos on indonesialainen action-pätkä, niin siellä on helvetin hullu tehostekat ja koreografit, niin kannattaa katsoa, ja onhan nämä uudet Raid-elokuvatkin hyvä esimerkki, miten siellä tulee ihan helvetin hyvää mättöä. Just näin.
Hei, suosittelen, ja säkin varmaan suosittelet. Kyllä. Kyllä, jes, 5 tähteä, ei kun 4 tähteä, mutta pistetään kuule joulukunniaksi, pistetään vielä 5 tähti, oi oh yeah. Hei, kiitoksia. Kiitoksia Ari, Arizal Ari, kun, kiitoksia Arizal Ari, kun viitsit tulla vieraaksi tähän, ja hei, minä toivotan oikein hauskaa joulun odotusta sinulle, ja toivottavasti ensi vuodesta tulee vielä parempi kuin tästä vuodesta. Joo, okay. No, ei ole kyllä mitään pelottavaa. Vittu, jos ensi vuosi on paskempi kuin tämä vuosi. Niin, no hei, vielä on ydinsota syttymättä. On toivo. Vielä on toivoa, ei mitään. Hei. Kiitos Ari. Ja tota, hei, me palaamme sitten huomenna taas joulukalenterin pariin. Sitten on taas jotain uusia yllättäviä asioita tulee ruutuun. Että muistahan olla huomennakin sitten katsomassa joulukalenteria. Jos et ole tilannut kanavaa, niin pistähän sen tilauksen ja paina thumbs up, jos tykkäsit Arizalista, final scoresta ja semmosista. Ja paina myös sitä liity-kanavalle ja katso vähän, mitä siellä on tarjolla. Ja muista tilata vittu Videospace T-paita, eikö mä sullekin antanut? Sulla ei nyt se mulla päällä. Ei ole nyt päällä, mutta sai, se on hyvä paita. Hei, kannattaa tilata. Näytäpäs Kopmi-tuotannon. Kopmi. Oo, Kopmi. Eiköhän me pistetä pillit pussiin. Joo, kuule. Hyvää joulua. Kiitos. The place